Pääseekö täältä jo nukkumaan? Ai niin kuin se huijattaa sitten, kun sä oot töissä. Se kans ärsyttää toi. Niin ärsyttää. Se on niin ärsyttävä tapa, Krissi, se toi tommonen, että se aloittaa siinä niin kuin puolen tunnin työteon jälkeen niin kuin huokailla. Puolen tunnin? Pitääks täällä olla vielä kauan ja kauaks tää vielä kestää ja koska täältä pääsee kotiin? Kun tuo on tosi semmonen olo, että sielläpä viihdy täällä. Että onpa kiva olla. Arvatko mitä? Minulla on myös elämä. On meillä muillakin, mutta me ei tulla tänne työpaikalle niin kuin sillä, että oho, kun muualla olisi niin paljon kivempaa. Ihan on varmasti heti piristää tää riitely. Mä oon niinku oikeesti, mä tuon niinku tähän työryhmään sellaista virtaa ja energiaa. Sä oot niinku se, joka imee sitä niinku sellainen musta aukko. Sitten se on jännä, että joku meistä on tosi kaivattu ihminen siellä kodissa. Että ehkä senkin takia haluaisin sinne jo mennä. No kuule, kyllä mullakin monta kukkaa, mihin pitää vaihtaa vedet tänään. Satuin saamaan viime viikolla paljon kukkia, joihin tarvii vaihtaa vettä ja laittaa sitä kukkavitamiinia, substraalia. Kuka sua odottaa ne kukat? No, niitä on aika paljon. Kukat odottaa, että tulispa Pirjo Heikkinen jo kotiin. No kyllä, ei ne elää ilman mua. Sun lapset elää. Nyt mä lähden kyllä. Tää on niin tylsää tää keskustelu. Moikka. On tullut Krissellekin ihan hyvä perse, kun ruvettiin puhumaan niistä hyvistä perseistä. Ruvetaan sammuttelemaan valoja, sit kauan vielä. Mitä, eikö me tehdä tänään enää mitään? Pääseekö täältä kotiin nyt vai? Mä ainakin olin nyt valmiina, kato huomista varten. Mä oon sellainen skarppina, kun mä nukuu tässä, tiedätkö, niin mä oon sellainen niin kerännyt virtaa, että se ei vie aikaa siihen matkusteluun eikä energiaa. Niin tässä mä voimaannu. Se on oikeesti sammuttelee valmiin. Mä ajattelin, että tää on hirveen hauskaa tämmöstä, että voidaan vaan jatkaa ja jatkaa tätä. Hypinää. Ei ihan, kiitos. Ei joo.